Hey birdie. Se on niinku muu. Mikäs vittu nyt tuli? Mitä vittu? Morjesta Joni, sulla on hienoa elämään. Ja hyvä tsemppi päällä. Ja hyviä ystäviä ympärillä, jotka kannustaa ja tsemppaa. Sä oot ilmeisesti tullut joskus kuntoutuksesta himaan. Me haluttais muistuttaa sua, että jatka samaa mallia ja muista, että rajoitteet ovat vain omassa päässä. Joo, ei mitään. Mulla on jotenkin kun mä tein, se on niin lyhyt kun alkuhamma, niin sitten vaan nyt nämä on tekee, no niin, nyt mennään katsomaan Jurassic Parkia. Mä ajattelin kun yleensä kun mä jää, niin nyt se tekee Jurassic Park. Joo. Että tällaista. Joo niin. No. Eikä tässä on vielä ihan kaikki, lähdetään. Pois päälle, mennään pihalle. Siis mitä helvettiä? Nyt vaatteet päällä. Vaatteet päälle, niin lähdetään. Mä otan kiinnostus. Mä arvasin, että parempi. Ei mä arvan missään syytään mitään. Kyllä ihan puskista. Tiedättekö, että nykyään tuo niin hyvä tyynnet, että... Vaikka mä en lunta näkään, mutta hyvä olla kumminkin. Mistä tiedät näkö? Niin sepä. Täytyy vähän nipistää sua. Tuli pois. No säkö tiedätkö? Odota, mä laitan tuon. Joo. Mä voin lykkää. Joo. Ne sun hiat menee muuten taas. Niin, totta menee ihan vasta. Niin, vaikka se ei oo onkin. Niin, onko tämä? Niin. No näköjään ei kuule. Ja ne Venaa johonkin kulman takana. Tulin Jennan kanssa, niin sitä vettä tuli niin, jotta... Joko sä rääyt? No en mä mitään rääy, naiset rääkyy. No niin. Se on kato miehet, ne on kato kaikki kato, ei mitään rääkymyksiä. Ai säkö panee kanssa. Sai jonkun rääkymään kuule. sepä. Oi että. No mitä vittua? Täältä on kusettaja. Sekin vielä. Ja tää niinku... Tervetuloa kotiin! Järjestetty juttu. Niin, tää on jumalauta kaikki. On sekin vielä. Ja. Antakin jumalaa, jumalauta. No niin, oli puhe. No ei mä en koe mitään puheita tiedä. Nousepa seisomaan, niin pidä pieni puhe. No ensinnäkin kiitos nyt kaikille kun jaksoitte päivän ja lyhentää sen verran, että tänne tulitte. Ja Jussa ja kans. On paikalla! Ja Ketkot ja kaikki muunkin ja Nikokin siellä vähän niin vaivissa kattelee. Katso se hienosti läpi kaikki kuulet. Ja Jussi Finnankin siellä ja Henkka ja itse oikein hatana. Kuule! Joni, Jaha. saas kypärä päähän ja... Vaikka se nyt helvetti. No ei, tää on kukaan Ja tuossa pikkuisen porukalla pistettiin meitä keräystä pystyyn ja... Ostettiin sulle tällainen. Mitä helvettiä? Niin. Kerättiin pikkuinen porukalla rahaa tuossa ja ostettiin sulle sitten tällainen. Ai päättiin vaan niinku yhtäkkiä vastaan. No yhtäkkiä päätettiin sulle tällainen homma. Perkeles. Tää on Joni sun pyörä. Onko tää ihan niin oikealla korjatolla? Sitä mä en tiedä, sä oot ollut testaamassa silloin kun se hommattiin. Enkä mene kauas, siellä olisi virret takana. Ja sitten Jonihan se kun sä poljet niin lujaa, niin pistetään tuosta vähän odotas pieni hetki. Ei jumalauta teitä. Saatana. Vähän fightpackin
Ota koula Mikko! Katso sitten, että Whitebackin merkit näkyy ja... Pyöräily hanskat pitää olla. No perhana. No mitä näet sen äsken? Sä et tää pelailusta yhtään mitään. Ei mee. No niin. Ja Virreä ei sitten juoda silloin kun pyörällä ajetaan. Okei. Sitten kun kypärän saat pois siitä sun pipo. Joo. Hemmetti teitä. Ja sitten kun pyöräily on tylsästi, niin täällä on sitten uudet snorkkelit ja räpylät ja... Jaha! Joo. Mä tuun! Pistetään hyvää kättä yhteen. No niin, kiitos! Aja kattella! Keulita vaan. Siitä kelmissä on jo oltu toistoa, en mä halua uudestaan kataa. Ei mä katannuttaa. Onko hyvä ajaa? No on todellakin. Moikka Sari! No en oo sua nähnyt sitä valovuosia. No totta kai voi. Niinpä. Ja en mä mitään. Ai jaha! Älä rupea rääkymään. Hyvä. No anna vaan. No niin, kiitoksia. Todellakin. Missä tästä tiesitte? Huijari. Äiti! En tiedä. Äiteen syypää. Aha, ja papas. Tosi hieno. Kyllä. 56 eri lahjoittajaa on tuohon pyörähän kautta muihin härpäkkeihin. Lahjoittajien rahat saatiin hommattua sitä tuoja. Nämä kaikki. Ja sitten osa lahjoittajista ei ole päässyt paikalle. Joo. Kiitos oikein paljon kaikille. Saat sanoa takaisinkin. Ja Annina, ketju, tää ketku. Ei tarvi soittaa sinä apuvälinekeskukseen. Niin, se on mun 1+. Mä nyt kattelen vähän, että ja Kosken se avasi vähän niinku jaha. Mä käyn vähän kattoo, että mä näen, Eve. Sä oot sen Matin muija. Tai sen ystävä, ei nyt muijaksi sanoa. Ja perkele! Tata huijari. Säkin oot tässä mukana niinkään. No niin. Tänne näin sieltä saatana. Kiitoksia. Mitä? Jep. Akastikin mukana. Joo. Mun henkivartija siellä kato Timon takana. Wow. Onks säkin ollut taas mukana? Valitettavasti No joo sun perkeles. puolesta. Ei. Onneksi Mitä oletpa uudesta pyörästä. No mitä tollasen kunnon kuulee? Koska lähdetään pyöräilemään. No sitä ei tiedä vielä. Niin. Se on kyllä. Ja nopeus mittarien kaikkeen. Tää sitten tuo sinne kun sä tuut tähän kylälle niin soittaa aina Niin, tietää. että mä tuun! Lamppukin on. Ja takavalo. Sekin vielä. Katso perhana. Kaikkia lajia. Sepä. Joo, kiitoksia. No älä muuta sano. Kyllä saa oikein paljon kiittää näin. Tai no, sanotaanko näin, että just niin, että saa kaverissa kiittää oikein paljon. Sulle on kaverina kiva sulle hommata tällaisia, kun sä tiedät, että sä onnellinen ja tyytyväinen. Niinpä. Ja kiitollinen siitä. Aivan totta.
Ja säkin juo, sä tulet säkin tänne. Vaikka... Maanantaina jatketaan sitä nääkin. No niin, ei jumalauta. No joo, kiitoksia. Kyllä mä sen tiedän, hyvä vaan, että jatketaan. Kai sä tuut tälle maanantaina. No sitä mä en tiedä. No niin, kai mä sitten tuu. En mä ois koskaan arvannut teitä, että on kaikki tässä mukana. Mä haluan teitä kaikkia kiittää omasta puolestani. Mun oma pelko oli se kolarin jälkeen, että ei niitä kaverit häviää, mutta mun täytyy sanoa, että olette aivan uskomaton sappi. Kiitos. Paskan marjat, nää mitä häviää. Ja nyt jos niinku totta puhutaan, niin mulla ei ole mitään hajua tässä. Mä ajattelin, että että ei niinku tullut mitään vastautta eikä mitään, mutta sitten tämä Anssi ja Tero, niin näyt sen videon, niin sitten kun se alkoi, että tsempitte kaikkia. Sitten nämä vaan, että joo nyt menee kun et tunne, että käydä vaan kattoo sitä mitä on sulle. Mä hetken, ei mitä helvettiä. Sitten täällä ei kauan jengi. Anssi. Ei sustakaan selvää, että niinku välillä tulee ties mitä yllätyksiä. Tää oli kyllä kaikista parhain. Anssihan oli tämän koko idean isäntänä tässä. No niin. Ja hoiti... Lähti se idea siitä, kun sä polit siellä Teron läskipyörällä. Joo. Sieltä lähdettiin, kerättiin ensimmäinen potti ja sitten mä laitoin vähän sanaa liikkeelle ja sitä rahaahan sitä tuli ja sitä on vielä sivuskin, sitten kun sä tarvitset oikeasti jotakin. Joo. Niin mun takana on sulle jonkun verran rahaa. Joo. Että sulla on sellainen, että tarvitsee oikeasti jotakin ja tuollaan sitä. Ja nämäkin ostaa just. Kaikki ne mitä. Joo. Pyörät, kaikki juomapullot ja pipot ja kaikki. Joo ja sitten sieltä rajoitteet ovat omassa päässä. Siellä tulee teepaita vielä, mutta se ei kerinyt postissa tulla tähän tapahtumahan, niin se on tulopäällä siellä. Jep. Äiti, teet säkin tästä? No, tiesin. No niin. Ata! Mä jo toisen kerran sua kusettaa. No niin. Tämä on hyvä. Niin, se on ihan liian hyvä. Sitten me kuultiin vähän, että sulla ei oo oikein kunnon uimalla, sit kun muuten nekin asettiin vimpan päälle kaikki pelit ja pensselit. No niin. Kyllähän tietysti jos Mirre voi tässä vaiheessa juoda. No perään. Pienet silleen. Eivät meidän muista juomaton. Tää on hummattu kantaa. Eri. Ai. Kylläpä tekee hyvää pitää. 4 viikkoa on ollut pakko niin ei oo mitään auttanut. Ootte te hinosakkia, ei voikaan mitään muuta sanoa. Kaverit aina ikuisesti. Kyllä, jumalauta, hienoa. Joo, mä sanon jo alkuun että kiitos oikein paljon kaikille, jotka auttoi tämän keräämisessä. Ja tän rahojen keräämisessä ja sitten vielä loppuun. Kyllä onkin hyvä. Ja vielä kun kaveri tarjoama, niin vielä parempaa. Ja nimenomaan hyvien kavereita tarjoama.